huomentaa. Se olisi lauantai-aamu. Meitsi on täällä Kempeleessä täällä järjestän tänään tämmönen Pertin hiihtokisa. Ja tuli tuossa noin viikko sitten tuli ennakkoilmoittautua tänne. Ja kyllä ihan kiva lähteä pitkästä aikaa vähän hiihtelemaan ja hiihtokisailemaan varsinkin. Että joo, täällä on 30 kilometriä olisi tiedossa, että saapa nähdä miten käy. On aika huikea keli, että noin nollassa, ehkä 1-2 astetta jopa lämpimän puolella, niin kyllä on tosi hyvä hiihtokeli täällä, mutta saa nähdä. Eilen on aika paljon lunta ja nyt sitten kun tuli vähän jopa semmoista pientä, en tiedä räntää, mutta vähän semmoista vetistä ja nyt tosiaan nollassa, niin ei yhtään kyllä osaa sanoa, että minkälainen täällä on. Voi olla, että aika työmiehen keli, mutta sen näkee sitten. Mutta joo, kello on noin 8:30 varttia vale 9 ja 11:30 olisi lähtenyt. Täällä vähän ottamassa tosiaan vähän aamureippailuja ja tutustumassa mestoihin. Täältä vielä eli näyttää vähän, niin näkee tuolla on se lähtöalue, mistä sitten lähdetään ja tuolta lähtö. Ja joo, tuo latuprofiililta on sillä aika, tai muutenkin nämä kaikki Oulun ladut, niin ei teillä mitään hirveitä nousuja ole, mutta siinä on pari alkuun semmoista, no vähän nyt isompaa nousua ja sitten se on aika tasaista tuo reitti ja niin kuin loppuosalta, mutta että on kyllä tosi kiva lähteä vähän haastaa itseä ja kisailemaan, että on se ihan eri aina kun numerolopun laittaa rintaan, niin. No niin, se olisi noin 1,5 tuntia starttiin. Tässä vielä pikku alkuverryttelyt justiinsa tehty. Ja numerolappukin käyty hakkeen rintaan. Että on kyllä aivan huikea ilma täällä. Ja viimeisen päälle pikkus alkaa jo. Ja pikkusen jännittää, mutta sehän on vaan hyvä juttu. Että tää on vähän sen jännittää. Mutta joo, ei kai siinä, palataan kisan jälkeen. Lähdetään laittaa kaikki likoon ja katsotaan mihin se riittää. Jes, moro! No niin, nyt on Pertin hiihto hiihetty. About tuossa noin 1,5 tuntia sitten tuli maali ja reilut ja aika oli varmaan jossain 1-4 tuntia tienoilla, että pitää vielä tarkistaa sitten nettisivuilta, kun tulee sinne nuo ajat, mutta joo, on se kyllä mahtava fiilis tämmösen hiihon jälkeen, tai tietää, että kantanut kaikkeensa ja ihan sippinen maalin, on se kyllä siistiä. Justiin tulin bussilla takas Oulun Kempeleestä. Kattoin se oma ajan, niin 1:41 oli oma tarkka aika ja ei siinä. Oli kyllä mukavaa homma ja tarkoitus on kyllä varmasti jotakin maastojuoksia tai muutenkin hiihtojuttuja tässä ehkä kevään mittaan vielä käydä sitten tai sitten kesällä jotakin muuta, mutta oli kyllä mukavaa ja
näin pois päin. Oho. Iso kiitos vielä Iirolle, kun laittoi kyllä sukset ihan älyttömän hyvän minttiin ja muuta. Oli helppo hiihellä. Mutta joo, ei kai siinä ensi videon pari. Joo, näytänpä nyt tämmösen ihan älyttömän kovan opiskelusovelluksen. Oikeastaan mihin tahansa niin kuin oppimiseen, niin tää on ihan kyllä ylivoimainen softa ja ihan tajuuttoman kova. Me itse että tää hyödyntänyt niin kuin just pokerissa, varsinkin niin kuin short stack spoteissa, niin tätä, mutta tää on niin kuin tämmönen, eli tää nimi on tämmönen Angi, ja tää on tämmönen flashcard-appi, että sä voit niinkö, tai tää on niinkö ihan älyttömän kovaa niinkö, että ihan sama missä tahansa, haluaako vaikka lukea pääsykokkeisiin tai niinkö, jos haluaa vaikka opetella jotakin uutta kieltä tai mihin tahansa opiskelu, niin tää on kyllä aivan ylivoimainen softa. Ja voisin vaikka, tai minäpä näytän miten minä esim. Itse on tätä pokeriopiskelussa niin hyödyttänyt ja niin. Tällä saa, ja mikä tässä tekee hyvän, niin tällä saa just niitä toistoja sillä, että saadaan se tieto sillai automaatiolla ja sillai niinkö sillai tehostaa kyllä sitä oppimista tosi paljon ja suosittelen tsekkaamaan. Joo, eli voin vaikka näyttää, eli mä olisin tehnyt itse tämmösiä kortteja ja niin kuin tässä suoraan vaikka, että esim. Tässä on laittanut, että esim. Millä S-pär voi mennä 30 pinnasta vastaan tai tee vaikka 20 pinnasta vastaan, niin tällä niin kuin tällai, me katson tästä ja luen kysymyksen, sitten me itse mielessä mietin, että mikä se voisi olla. Okei, 30 pinnasta vastaan, me luulen, että tähän ehkä voisi mennä noin 2,5 S-pär plus EV ja 20 pinnasta vastaan. En luule, että se ei hirveästi muutu, varmaan aika sama. Sitten mä annan näitä vastaus. Okei, eli 30 pinnasta voitiin mennä 2 S-pär, tai tuossa on 2,5 ja just 20 pinnastakin vastaan se noin 1,5-2 S-pär. Eli nyt sitten me laitan tästä, että miten me itse osaisin, että jos en osannut, tai sillä että haluan, että mä kysyn tämän kortin uudestaan, niin sitten me pannaan tuota, niin se kysyy sen hetken kuluttua, tai sitten esim. Okei, että jos mä nyt osaisin, niin sitten me laitan tuosta, että se kysyy sen vuoro, niin kuin sitten seuraavalla kerralla. Tai joo, tää oli, laitetaan tuo aika hyvin, kuten oltiin tiedolla, niin laitetaan nyt tätä hyvä. Sitten tämmönen. Eli butto avataan taas ja eli millähän S-pär nyt voitais mennä 40 pinnasta vastaan tässä, plus EV. Tähän mie luulen, että se on varmaan jossain, sanoisin, että se on varmaan jossain puolentoista, ehkä vähän yli puolitoista S-pärjä. Luulet, että tuolla nauloillakin on sama about. Sanoisin, että oikeastaan kummallakin luulet, että puolitoista S-pärjä. Joo. Eli naululla vähän vähempi, mutta kuitenkin tosi close. Tässä oltiin niin aika hyvin kärryillä. Miten sitten tämmönen? Tässä nyt on aika, varmasti voidaan joku 3S-pär, luulisin 3,5, 3S-pär sanoisin sillä tienoilla. Joo. Eli jees, tämmönen tosiaan niin sovellus, mitä tosiaan niin itse tykkää hyödyntää, ja varsinkin niin esim. Ennen grindeä, niin joku 5 minuuttia, kun tällä vähän treenailee ja tuollain, niin saa sitten niin kuin tuntuu, että auttaa paljon, ja varsinkin just tämmöisessä spoteissa, niin ihan älyttömän kova softa. Ja niin kuin sekin vielä, että kyllä se huomaa, että nääkin sillai aika äkkiä jopa unohtuu, että itselläkin jossain vaiheessa oli sillai pitempi tauko, että en grindannut, että sä nytkin on jonkun aikaa, että en ole tehnyt näitä niin kuin hetkeen, niin kyllä huomaa, että on taas tai niin kuin, että tulee tosi paljon virheitä ja unohtuu, niin tämä on kyllä
ihan älyttömän kova softa. Ja itse asiassa yksi, mikä vielä hyvää mainita, niin tämä on, se mikä tästä tekee vielä hyvää, niin tämä saa synkronoitua puhelimelle, että niin kuin ns. Sä pystyt puhelimella sitten esim. Just niin kuin mitä vaikka miekin usein teen, niin sitten me saatan vaikka puhelimella, me tykkään tehdä vaikka just ennen grindeä tai ihan sama missä ottaa kuin bussia tai missä tahansa, niin tällä voi opiskella ja tällä lailla. Mutta joo, otappa tää sovellus haltu, että voin sanoa, että kyllä huikea softa mihin tahansa oppimiseen. Mutta jes, eikä siinä. Moro.